Moottori on jo tuotu pihaan. Härspy on nostettu jo. Keskelle panin tänne yhden. Joo. Kuitenkin sitten nämä muut kun ei siellä. No onko se Niin. Venäjän maaperällä. Niin. Sitä vartenhan se on tämä juttu. Tässä on Turkua. Joo. Edellinen omistaja aseruttanut tehnyt taas remontin siihen. Joo, kyllä. Vuontien rannalla, kun ne purki sen häkään saatavasi. Joo. Missä ne on polttanut, niin helkat ja sitten joku, mistä se on semmoinen, sillä on komea kone. Hukkaöljyt valluu tähän asti ja ei mene pitkin pihamaita. En ole 10 vuoteen pyörittänyt. Mitenkäs se oli asuntaloja? En pitempään se kestää hitto vieköön siinä kun... Ryttösen Rami ruppee tässä lämmittäjäksi. Puhalluslamppukin olisi ollut, mutta ajaa sijastamiseksi, niin pojat pisti tämän modernimman version käyntiin. Tykehylsystä tehty vesi vaihtuisäiliö. Mitä se maksoi? Sitä panna vaan vettä. Siihen ei pantu kuitenkaan seiniä. On poltto. Olevi hoitaa tuossa rasvarihommat, eli laittaa lubrikaattiin öljy. Tämä on nelitahtinen kuula sytytysmoottori. Tälläkin on tippuvoitunut täällä. Tämmöinen kapilarivoitelu täällä.
Käännistyskokkelu alkaa. Johan se savut antoi ja rupesi pyöriä hutkuttelemaan. Hienoa. Äläpä vielä, mä annan sitä kierroksia. Anna kiihtyä ensin. Se on ihan hurjalle vauhdille. No niin, Kalevi, kerropa vähän tämän synty ja syviä ja mitenkä tämä horspyy sulle on tullut. No,
Selvitysten mukaan tämä kone lähti Englannista marraskuussa 1909 Helsinkiin, josta semmoinen paloapuinsinööri herra Hult toi Suomeen näitä. Ja siitä oli Pellervossa muun muassa mainoksia 1912 numerossa ainakin ja myöskin tuolla Leberin kuvastossa. Joo. No sitten tämän nykyhistoriaa, niin tämä oli ollut Riistavedellä 50-luvulla silloisen nykyisen omistajan isä vei tämän metsään ja unohti sinne. Ja sitten 2000-luvulla se löytyi Riistavedeltä samalta pellolta edelleenkin puolittain maahan hautautuneena. Ja sen pelasti sitten Kuopion Lauri Laitinen, joka alkoi sitä kunnostamaan. Ja sitten minä hankin häneltä osittain kunnostettuna ja aloin etsiä loppuja osia, puuttuvia osia ja koneistuttaa eri kavereilla koneistettavia osia. Ja nyt se sitten viimeinkin on käyntikunnossa. Hieno homma. Erittäin hatunnostoarvoinen. On minun mielestä Teko, iso teko. on, ja näyttävä on ja Ja kaikin puolin niin näitä ei varmasti ole paljon. Että kyllä mä sanon, että jos tuonne vie näyttelyyn, niin kyllä ihmiset viihtyy. Tämän koneen onnellinen omistaja on Kalevi Juutinen, jos sitä ei tullut tuossa alkuun mainittu. Itse tekemällä hoonilla. Ja valmisti sitten, kerropa sinä sitten rengashommasta. Niin, Volvon tuosta kuorma-auton sylinterin putkesta tehty siihen männärenkaat, uudet renkaat. Vanhojen renkaiden alle oli laitettu kuparipeltiä, että sillä oli koitettu tiukata sitä kahden puristusta. Niin. Ja ne ei ole sillä ollut alun pitäen. Sitten ja Volvon sylinteriputkista tuli uudet männärenkaat siihen sitten hoonattu sylinteri. Tässä on kuula sytytys Petteri Englannista. Ja on kuulemma pyörinyt täällä vielä Kalevilloon. Onhan tuossa mahtava pakoputki. Esallahan oli tämmönen, aikoinaan seisoi siinä Mikellä? Siposen Esalla. Oliko ajokuntoinen? Tässä on ollut pölyä, kun olette puinut jonkun verran. Oli valtavasti. Niin sitä minä ajattelin. Tämäkin ennen kuin näitä DC:tä. Mikäs se on tuo takimainen traktori? Se on venäläinen HTZ7. Joo, niin. 50-luvun alusta ihan. Joo. Siinä on vileen. Kalevipa tulloo tässä vanhalla töyrillä. Hyvinhän tuo tuntuu puksuttelee. Minkälainen meidän muuttokone on ensimmäinen suunnilleen tuommoisella terällä kuin tuo. Joo. Tuo pitkä kortti. Tämä on niin. Tuon minä rakentelin iltamyöhällä ja tänä aamuna loppuun. Niin He ottaa kiinni tuohon moottoriin, ottakin tuohon. Ottaako? Joo, minä tuosta pikkusen niin ohjoon, niin varovasti vaan meni ohi tuosta. Tässä on tämä mökki. Kalevin nerokas keksintö. Painavata konetta ei tarvi kööjätä pihalle, niin mäntyyn katos ulos siksi aikaa. No nyt purkautuu se, ja tästä uudestaan. Ottaako taas kiinni? Joo, ja vanki ottaa kiinni tuolla. Tuo moottori, niin jääkö päälle? Kiila pyöräteissä. Ottakaa se kiila. Kiila pois. No niin. Niin, tämä on tuonne näin. Kohta putsoo toinen puoli kisu. Varmaan tuo yksi pyörä. Tässä on Kalevin Krimo. Oli lähtenyt 3. yrityksellä reippaasti käyntiin. Ei Sinä jouettu olet pyörittänyt tätä.
sitä tarkkailemaan tuli vähän meille kiireempi. Hyvä näin. Kiitos Kaleville, että saatiin olla mukana ja kaikille osaottajille oikein hyvää syksyä.